on siellä. Tulee semmonen, että mä oon jossain tosi kaukana, vaikka me ollaan siinä likellä. Ja tulkaa toteaa, se on, mä voisin maalailla teille vaikka mitä kuvia ja mistä vuoden ajasta ja milloin on paras aika mennä saaristoon. Paras aika mennä saaristoon on nyt, eli aina. Niin, hyvä vastaus. Toi kuulostaa jopa romanttiselta. Miten sä oot varmasti melontaohjaajana kiertänyt kaikki mahdolliset paikat Suomessakin, niin mihin sä rankkaisit Raahen saariston? No kyllä Raahen saaristo menee ihan top kärkeen, että koska nimenomaan se on niin helppo kohde lähteä. Eli sulle ei tarvi olla mikään pro-guru tämmönen, että riittää, että oot vaikka joskus käynyt, tai sitten meiltä toki löytyy Pikkulainen palvelulta opas, ja me voidaan kierrättää pienempää retkiä tai pitempää. Se on niin nätti ja helppo mennä, se siinä on se, mikä se on. Ja siellä on rönsyjä. Kerro mulle, mitkä on rönsyt? Röysyt, joo kyllä. Eli keväällä, jos oikein hyvät tuulet käy, niin yleensä aina käy Ruotsin puolelta, nousee semmoisia jäävuoria. Mä kävin silloin itse ekaa kerran, kun mä laitoin kajakin. Mä oon aina kahtellut niitä, kun mulla ei ollut ennen kuin ei ollut omaa kajakki. Kävin kattelemaan rannalta, että vau, aika hienoja. Sitten sinne meni kajakilla ja tuo pyörii tuolla taustalla välillä se röysykuvia. Sä istut siinä, katot semmoisen 10-metrisiä jäävuoria, että missä mä oon, että onko mä jossakin Grönlannissa, mitä siis aivan käsittämättömän hienoa. Siellä on se hiljaisuus. Totta kai merellä on erilaista se hiljaisuus, se ei ole mykkää, vaan sitä, että tuuli, jääkimpaleet hieroutuu toisiaan niin kuin kyllynkivet siinä siis. Ja oot siellä niin luonnon keskellä, on aivan mahtavaa. Aivan mahtavaa, kiitoksia, että sä oikeudet tuonne. Raahe on siis selkeästi Suomen Grönlanti. Raahen saaristo on siinä ihan vanhan Raahen kupeessa, eli käytännössä kun sä kävelet siellä vanhan Raahen katuja, niin samalla voit ihailla niitä saaria. Mä muistan itse silloin, kun mä olin ala-asteella, niin meillä opetettiin koulussa aika pitkälti Raahen historiasta 1800-luvun, 1200-luvun puolen välin tällaista purjelaivakausiaikaa. Ja sellainen lause jäi mieleen, että pookit lakkaa. Mä muistan, mä huutelin sitä lausetta mukana niin kuin kaikki muut. Mä en tajunnut yhtään, mistä on kysymys, mutta mä en kehannut kysyä, että mitä tarkoittaa pookit lakkaa, koska mä ajattelin, että ihmiset ajattelee, että mä oon typerä. No, jälkeenpäin kävi tietenkin ilmi, että vaikka mä kyselenkin, niin ihmiset ajattelee niin. Mutta pookit lakkaa, se on suoraan jostain Hollywood-elokuvasta kohtaus. Silloin 1800-luvulla Raahessa oli 2000 asukasta ja noista asukkaista 600 oli merimiehiä. Ja sitten kun miehet lähti merille, niin ei ollut mitään sellaisia matkoja, että Tallinnilla käydään tuossa vähän toisella puolella ja tullaan illaksi kotiin, vaan oli oikeasti 3, 4, 5 vuotta kestäviä matkoja. Ja sellaiset 10-vuotiaat pojatkin lähti mukaan sinne kansipojiksi. Se on ihan käsittämätöntä. Joten 5 vuodessa lapset, jotka jäi kotiin, ne ehtii kasvaa, vaimo tehtiin turhautua entisestään, mies ei ole auttamassa. Ja sitten yhtenä päivänä Pookiin nousee lippu ja ihmiset huutaa, että Pookit lakkaa. Ja koko kaupunki, mutta varmaan Ouluun saakka kuuluu, että Pookit lakkaa. Ja tässä tulee se Hollywood-elokuvan kohtaus, kun kaikki lapset ja kaikki vaimot juoksee itku silmässä sinne satamaan katsomaan, kun isät tulee vihdoin kotiin. Tota tunnelmaa voi muuten heinäkuun puolessa välissä Raahen meripäivillä käydä fiilistelemässä. Siellä on nimenomaan tämä Pookit lakkaa teema. On vanhoja asuja. Ei löydy muovipusseja noilta markkinoilta, vaan kaikki laitetaan paperipusseihin. Siellä on kyllä hieno tunnelma. Jokaisessa pienessä kaupungissa on myös kummallisuuksia ja mä oon tosi ylpeä meidän Raahen kummallisuudesta. Suomessa on maailman korkeita lipputankoa ja mitäs muuta. Meillä on hienoja keinuja, mutta meillä on Raahessa maailman vanhin sukelluspuku. Ja mä voisin kutsua nyt lavalle vanhan herran pojan, joka istuu tapittaa tässä etumaisessa penkissä, niin saatte vähän nähdä, että minkä näköinen on maailman vanhin sukelluspuku. Sanotaan, että se on rakennettu 1700-luvulla noin suurin piirtein. Tervetuloa. Ja vasikan nahasta ihan kokonaan. Tää on siis niinku koko puku. Ja Selvi on pantu ahtaan paikan kammo, mutta siis sinne mentiin tästä maankoalta sisälle sinne pukuun. Ja pikilangalla ommeltiin nämä saumat ja sitten sian ihralla muun muassa laitettiin niin, että se oli vesitiivis. Ja siis
tällä puvulla oltiin parhaimmillaan joku 40 minuuttia siellä veden alla ja täällä takana on tällainen reikä ja palkeilla laitettiin sinne ilmaa ja sitten se tuli toisesta paikasta ulos, siis toisesta täällä selässä olevasta reiästä ulos. Ja se oli tietenkin aika edullinen tapa korjata ja tutkia noita purjelaivojen pohjaa. Se olisi ollut hyvin paljon kalliimpaa, jos olisi sitten nostettu se laiva ylös. Mites onko pappa kertonut kivoja juttuja? Ai niin, mutta se on sukelluspuku, eihän se puhu. Mutta tää on hienoa, tätä voi tuolla Raahen pisteellä käydä ihastelemassa. Ja pääset nyt istumaan sinne takaisin. Pitäisikö sua tulla auttamaan? Raukka pieni vanhus. Mutta tää on siis ihan täysin kopio siitä, mikä se 1700-luvulla rakennettu maailman vanhin sukelluspuku oikein on. Mä kiitän oikein paljon tästä, että sain tulla kertoa teille Raahesta. Raahen saaristo siis valittiin vuoden 2016 retkeilykohteeksi. Ja mä toivon, että helsinkiläiset, turkulaiset, ehkä jos teitä on täällä paikalla, niin olette varmasti ylpeitä omia saaristanne. Ja niin mäkin olen. Mä oon helsinkiläistynyt 10 vuoden aikana ja tutustunut Helsingin saaristoon. Mutta siinä Raahen saaristossa on jotain käsittämätöntä. Niin kuin Jarkko tuossa kertokin, niin siinä on sellaista romanttista, hidasta, rauhallista tunnelmaa, mitä oikeasti ei kovin monesta paikasta löydy. Kiitos oikein paljon. Kiitoksia Jenni. Ja hei, vielä täytyy kysyä, että mistä osasto löytyy, eli minne voimme tulla sitten kiertelemään, minne suuntaan tästä lähdetään? Eli Raahen osasto on tuolla päin, siellä aika perällä. Jos mä oikein muistan, niin se oli P645. 6P145. Sieltä se löytyy ja varmasti tosiaan niin outdoor-messujen puolelta, eli siellä on sitten muitakin mahtavia seikkailuja messujen aikana. Kiitoksia molemmille oikein paljon. Kiitos.